vähän sivuttaa johonkin. Mä putosin sillain nulla. Mä tulin johonkin tähän alas. Joo. Niin tuli. Putosin tohon, tähän niinku renki. Nyt saa paremmin vastuuta. Mitä? Sitä on nyt vähän löytä. Nyt näyttää taas sitten pitkä. Onhan tähän 4 metriä varmaan tässä nykyään. Me tehtiin tää reissu kesän alussa, koska me oikeesti kaikki meistä tarvii pienen tauon kaikista koulutöistä ja muista töistä, mitä nyt olikaan ikinä tehnyt. Ja nää pari päivää oli ihan niinku todella rentouttavat. Ja niinku se, että kun sä ajat sillä pyörälläs, niin sun ei tarvi miettiä yhtään mitään muuta kuin sitä, että nyt sä ajat sitä pyörää ja pidät hauskaa ja nautit olostas kavereiden kanssa. Se ei niin kuin, sulta ei vaadita mitään muuta. Sun ei tarvi miettiä mitään stressiä tai mitään arkea. Ei niin kuin, ei yhtään mitään. Sä voit ihan tyhjentää mieleä ja keskittyä siihen ajamiseen. Ja sen takia se on tosi mukavaa tehdä näitä reissuja. Ja mä en malta venaa, että mä pääsen taas johonkin reissulle. Ois kiva tehdä autolla joku pidempikin reissu, mutta se jää nähtäväksi, mihinkä tie vie. Mutta toivottavasti ois kiva esimerkiksi jonnekin pois Suomesta mennä. Alpeille tai Ooreen tai johonkin, mihin vaan. Mutta nyt niitä pyöriä kuvaan, eli let's go! Ihan täys. Joo. Selvä. Mä tuun perään.